Microsoftin työvälineet ovat kaikille tuttuja, mutta harvassa yrityksessä niistä saadaan kaikkea irti. Tässä jaksossa haastattelemme Innofactorin asiantuntijaa Microsoftin työvälineistä sekä niiden mahdollisuuksista liiketoiminnalle. Tervetuloa. Kiitoksia. Suurella osalla ihmisistä on Microsoftin Excel ja Outlook käytössä päivittäisessä työssä, niin mikä on se seuraava askel, miten näistä palveluista saadaan enemmän irti? Juuri näin. Nykyään käytetään Exceliä ja Outlookia ja Wordia, mutta niitä käytetään yleensä tämmöisenä on-premise-ratkaisuna. Eli tarkoittaa sitä, että se on siellä omassa koneessa tai jossain muualla asennettuna. Niin mä näen sen seuraavan polun selkeästi, että mennään pilveen. Otetaan se Office 365-ratkaisu käyttöön, joka tarkoittaa sitä, että pilviratkaisussa käytetään näitä perinteisiä Wordia, Exceliä, Outlookia ja muita. No mitä muita pilvivaihtoehtoja on käytössä? Microsoftilla on 3 eri pilviratkaisuja, eli M365, D365 ja sitten tämmöinen Azure-pilvi. Ja M365-pilvihän on tämä perinteinen, mistä mä jo aikaisemmin mainitsin. Se on entinen Office 365, eli sieltä löytyy nämä perinteiset tekstinkäsittely, taulukkolaskenta ja sähköpostiohjelmistot. Sitten tämä Dynamics-pilvi oikeastaan koostuu asiakkuuden hallinnasta ja talouden ja toiminnanohjauksen ratkaisuista. Siellä on vähän muitakin ratkaisuja vielä olemassa. Ja sitten tämä Azure-pilvi on ehkä se yksi mielenkiintoisin, eli sieltä löytyy raportointiin tämä Power BI-ratkaisu, mutta sitten entistä enemmän on noussut esiin tämmöinen tarve tehdä tämmöistä kevyt muutosta, konfigurointia, low-code-teknologiaa. Ja ne ratkaisut, mitä siellä käytetään, perustuu tähän low-code-teknologiaan. Eli ei tehdä tämmöistä perinteistä koodausta, vaan parametroinnilla hoidetaan asioita eteenpäin. Kerrotko ihan käytännön esimerkkejä siihen, että miten näitä pilvipalveluita voidaan käyttää se yrityksen arjessa? No mä oikeastaan lähden mielellään siitä ajatuksesta, että otetaan se, että on se myyjä, joka käy keskusteluja mahdollisen asiakkaan kanssa, potentiaalisen asiakkaan kanssa, leadin kanssa, niin sitten kun hän hyödyntää esimerkiksi Dynamics Salesia, hän voi syöttää sen lead-tiedon sinne Dynamics Salesiin, myyntimahdollisuuden. Sitä kautta hän voi lähteä siitä, että käydään sitä keskustelua, kaikki dokumentoidaan järjestelmään, otetaan Teams käyttöön, jolla tehdään se dokumentointi, se voi mennä myös SharePointiin. Sitten lähdetään tekemään tarjousta asiakkaalle, se menee sinne järjestelmään, tehdään tilaus. Sitten kun tilausta lähdetään prosessoimaan eteenpäin, niin otetaankin käyttöön integraatio Business Centraliin, Microsoftin tämmöisen talouden ja toiminnanohjauksen ratkaisuun, ja siellä sitten tehdään se loppuprosessi, tehdään toimitukset, varastoseuranta, laskutus ja taloushallinto. Eli siinä on hyödynnetty jo aika monipuolisesti erilaisia Microsoftin pilviratkaisuja. Miten se tietoturva toteutuu sitten näissä pilviratkaisuissa? Erittäin hyvä kysymys, ja tämä on asia, mikä on mietityttänyt asiakkaita tosi paljon. Eli mietitään just sitä, että onko se nyt siellä pilvessä, joka on aika abstrakti käsitys, niin onko se nyt tietoturvallista. Niin vastaan oikeastaan tähän sillä tavalla, että Microsoft erittäin voimakkaasti on satsannut siihen tietoturvatoimintoihin siellä pilvessä. Eli Microsoft vastaa siitä, että järjestelmiä voidaan käyttää tietoturvallisesti ja kaikki tämmöinen uhka, mitä tulee vastaan, niin niitä voidaan torjua. Oikeastaan väitän näin, että tilanne, jos sulla on omassa konesalissa järjestelmä tai jossain pienen kumppanin konesalissa, niin voi olla, että jotkut asiat ei ole otettu tietoturvallisesti huomioon. Ja totta kai tähän liittyy tähän tietoturvaan voimakkaasti myös tämä kyberturvallisuustarve, joka on tullut viime aikoina esiin, ja siellä sitten Microsoft on tuonut tiettyjä ratkaisuja siihen myös. Eli näen, että se itse asiassa pilviympäristö on tietoturvallisempi kuin tämmöinen perinteinen tapa käyttää ohjelmia. Kuulostaa siltä, että tämä pilvisiirtymä tuntuu aika niin kuin isot paivalle sinne organisaatiolle, mutta miksi huolimatta tästä niin tähän kannattaisi ryhtyä? Montakin syytä varmaan löytyy, mutta perinteisesti monet yritykset on jäänyt sinne vanhan versioon kiinni, koska ne ei saa sitä versiota jostain syystä vaihdettua uudempaan, kun ohjelmistot kehittyy paljon, jos sulla on omassa konesalissa tai jotain muuta vastaavaa. Nyt kun sä siirryt sinne pilvimaailmaan, niin sullahan päivittyy ohjelmisto automaattisesti koko ajan. Sulla on uusin ohjelmisto käytössä, sä voit hyödyntää sitä täysin ja kaikkia uusia ominaisuuksia voit käyttää. Väitän näin, että itse asiassa pitemmällä tähtäyksellä
on myöskin kustannustehokkaampaa kuin se vanha tapa toimia, jossa sitten esimerkiksi versiopäivityksiä on pitänyt tehdä järjestelmään. Ja nyt tietenkin yksi iso kysymys, että siirrytään kuukausikustannuksiin, eli käytännössä lisenssointi on kuukausipohjaisista yleensä, eli sä pystyt etukäteen ennustamaan sen kustannuksen helpommin. Mistä se firman kannattaa lähteä sitten liikkeelle, jos halutaan lähteä tekemään tätä pilvimuutosta? Firman ehkä kannattaa lähteä liikenteeseen siitä, että miettiä, mitä se yritys haluaa pitemmällä tähtäyksellä. Eli ehkä ei sillä ajatuksella, että sä mietit, että mitä tapahtuu 2 kuukauden päästä, mutta sun kannattaa miettiä, että mitä sä haluat tehdä 1, 2, 5 vuoden päästä. Ja sitten lähteä miettimään, että mitä asioita, mitä tietoteknisiä ratkaisuja kannattaa sitä hyödyntää ja käyttää. Ja silloin sä pystyt toimimaan niin, että otat yhteyttä vaikka asiantuntijaan, vaikka Innofactoriin ja lähdetään keskustelemaan siitä, että mikä olisi se järkevin ratkaisu mennä eteenpäin.